Meillä on Mari ja Fred ja heidän lapset täällä meidän kanssa laittamassa ruokaa ja tänään syödään alkuruoaksi vähän ohrattoa. Eli se on ihan sama idea kuin risotto, mutta me käytetään ohraa. Okei Mari, sä voisit auttaa mua marinaadin kanssa. Marinaadi. Eli meillä on nyt tässä, no mä laitan Ja sä murskaat nyt valkosipulin ja suolan ja aika hienoksi tällaiseksi mössöksi. Ja pääruuaksi lammaskare. Ja me tehdään ne kahdella tavalla. Klassinen tapa, jossa laitetaan vaan niin kuin, erilaisia yrttejä marinaadiin, valkosipulia paljon totta kai. Päälle tulee japanilaiset tällaiset panko-leivänmuruset, jotka tekee niistä ihanan rapeet ja ihan kullanväriset. Se tuoksuu tosi hyvälle siis jo. Niin. Ihan mielettömän hieno näin. Mä laitan pikkasen sitruunaöljyä mukaan. Se antaa ihanasti makua lampaalle. Look what you have done now. You didn't even try. But you are the only one now. Spinning in my mind. I don't know what to do. I hope I'm finding you between the shelves when I'm going for some casual blue. So I've been going there. I bought the shop, I swear. You never seen this much Roquefort and Camembert. I hope I'm finding you. Lihan kanssa tarjoillaan sitten ihan tällaista rapeetaa, mukavaa salastia, johon tulee ihana vadelmaetikka mukaan. Look what you have done now. You didn't even try. But you are the only one.